Casual-turnaukset ovat luonnollisesti olleet osana Assemble Online-tapahtumaa. Alkuviikosta me keskusteltiin siitä, että mitä nämä casual-turnaukset oikein on ja mitä tuleva viikko tulee pitämään sisällään. Nyt onkin sitten aika keskustella, että miten viikko on casual-turnausten parissa mennyt ja kukapa niistä olisi parempi kertomaan kuin itse turnauksista vastaava JC eli Janina Rannikko. Mikä meininki? No, tosi hyvä meininki, että ollaan saatu melkein viikko loppuun, niin hyvin menee. Ootko seurannut itse tapahtumaa vai onko ihan täysin mennyt kaikki aika turnauksien parissa? Kyllä mä oon tapahtumaakin seurannut, että vaikka suuri osa ajasta kun koneella on, niin katsoin, että kaikki sujuu meidän turnauksissa, mutta varsinkin noista historiaklippejä, niin oon yrittänyt katsoa sieltä Assembly TV:stä, kun ne on tosi hauskoja katsoa sitä, että mitä on ollut historiassa ja minkä näköistä se on ollut ja kaikkea tällaista, niin niitä on katsellut. Siellä on ollut kyllä hauskoja flashbackkejä ja on ollut kyllä siisti nähdä tämä niinku e-sport-meininki myöskin etänä järjestettävän. Ja siis ihan mahtavaa, että meidän vapaaehtoiset on saanut järjestettyä näin upean tapahtuman, kun eikö teilläkin turnaukset käytännössä vapaaehtoisten voimin pyöri? Kyllä näin se on, että kaikki on sinne, ketkä näitä hommia tekee, niin on ilmoittautunut ihan vapaaehtoisesti omasta halustaan tulla tekemään näitä rakkaudesta lajiin, niin sanotusti tehdään vapaaehtoisesti tätä turnausjärjestelyä. No veit sanat suusta, ne rakkaudesta lajiin nimenomaan ja e-sportsiin. Mahtavaa, että tekijöitä riittää. Mutta miten se on viikko niin kuin turnausten parissa mennyt? Se on mennyt aika hyvin, tai no, en halua valehdella, siis se on mennyt suurimmaksi osaksi ihan loistavasti. Meillä on ollut paljon osallistujia, meillä on turnaukset sujunut suurimmaksi osaksi tosi hyvin, että ei ole tullut hirveästi mitään aikataulumuutoksia, tai että ihmiset olisi ollut hukassa, tai että olisi tullut mitään katastrofeja. Että ainoa semmoinen pieni ongelma on ollut tuon CSGO kanssa, koska siellä on käytetty tämmöistä Faceit-alustaa, mikä ei niin kuin ole ihan kaikkein kivoin käyttää, että siinä tulee kaikenlaisia ongelmia, että se tekniikka siellä jotenkin pettää aina välillä, että me jouduttiin ihan siirtää koko turnauspäivällä eteenpäin sen takia, että niin kuin se ei toiminut ja meillä oli kaikennäköistä ongelmaa siinä, mutta se on ollut ainoa, mikä ei ole toiminut, että kaikki muut, Valoranttia, Rocket Leaguea, Lolia, Overwatchin menossa just ja PUBGin menossa, niin kaikki muut on niin kuin smoothisti mennä. No se on loistava kuulla. Ja alkuviikosta just puhuttiinkin siitä, että miten nyt on vähän erilaista, kun etänä kaikki toteutetaan. Se on erilaista niin järjestäjille, kun se on erilaista myös pelaajille. Mutta ilmeisesti te järjestäjät olette kuitenkin pystyneet sitten soveltamaan tämän kanssa, että olette kykenneet auttamaan sitten pelaajia ja myöskin kommunikoimaan keskenänne. Kyllä. Että on se ihan eri asia, kun me ollaan siellä vaikka messukeskuksessa hallissa ja saadaan työskennellä siinä rinta rinnan ja pystytään niin kuin tekemään nopeasti päätöksiä adminien kesken ja kaikkea tämmöistä. Nyt kun ollaan etänä oltu, niin admineille tulee semmoinen pieni hitaus tähän hommaan, että voidaan olla, että käytetään pelkkää chattia tai näin, niin sitten se tieto ei kulje koko ajan nopeasti. Ja sitten tietysti pelaajat odottaa, niin kuin, että hommat rullaa koko ajan, koska he saa sen heidän info, koska heidän loppu aukeaa ja kaikkea. Ja se hidastaa tätä hommaa, että ollaan tälleen, että ei olla niin kuin kasvokkain näin adminien näkökulmasta, mutta muuten se on kyllä sujunut ihan loistavasti, vaikka tätä hitautta. Joo, silloin kerroitkin alkuviikosta sen, että järjestäjillähän se on ihan eri, kun mennään paikan päälle ja siellä pääsee sosiaalisia kanssakäymisiä ihan niin kuin livenä ihmisten kanssa, niin ehkä vähän erityyppistä päästä siihen fiilikseen. Mutta miten sitten pelaajat? Kerroit silloin, että pelaajilla kuitenkin on näitä Discordit on tuttu ja turnamentsit ja tälleen, niin pelaajat on kuitenkin pystyneet sitten ihan normaalisti osallistumaan ja on ollut havaittavissa tietynlaista assymeininkiä heidän päässä. Joo, että totta kai varmaan se fiilis on siinä eri, että sä oot siellä omassa kotonas huoneessa tai jossain pelaamassa, että ei ole sitä ledivalojen vilkettä ja mekkalaa siinä taustalla, mutta muuten se on aika samanlaista kuitenkin se pelaaminen, että niin kun sä oot sillä omalla koneella ja siellä Discordissa tai Teamspeakissa tai missä ikinä ootkin, puhut niille kavereille ja sitten se peli pyörii siinä sun tietokoneella ja sitten totta kai niin kun tämmöisessä tilanteessa sitten, kun ei ole itse siellä missään fyysisessä tapahtumassa, niin sitten varmaan enemmän ihmiset pitää sitten enemmän hauskaa ja heittää läppää ja kaikkea tämmöistä. Siellä sitten niin kun,
Discordin puolella ja näin, että se fiili se saadaan sinnekin, vaikka ei ihan samalla tavalla. Ja sitten tietysti tämä, että nyt on moni päässyt niinku osallistumaan, ketä ei välttämättä sitten assuille muuten tulisi, että jos on niinku kauempaa eikä saa vaikka kyytejä tänne Helsinkiin päin, niin nyt hekin on sitten voinut osallistua ja päästä vähän mukaan tähän näin tunnelmaan ja turnauspelaamistunnelmaan. No se on kyllä totta, että onneksi meidän tällaiset niin kuin online-palvelut ja etäpalvelut niin toimii sen verran hyvin. Ootko kuullut pelaajilta mitään kommentteja tai mitään? Onko tullut mitään heidän suunnalta viestiä siitä, että millainen on ollut meininki? Siis sen verran, että mitä on vähän vaikka striimejä katsonut, kun jotkut striimailee omia pelejään, niin siellä on käynyt kurkkaamassa, niin siellä on kyllä niin kuin se henki on ollut hyvä, että kyllä luulisin ainakin, että on pelaajilla ollut kivaa, ja muutamia kommenttejakin on sitten saanut tuolla Discordin puolella esimerkiksi, että kiva, että päästiin osallistumaan ja että hyvin olette järjestänyt, että heillä ainakin oli kivaa, vaikka ei niin kuin voittoa asti esimerkiksi ole päässyt, niin silti tullut tämmöistä positiivista, että Assylle on aina hauska tulla pelaamaan, vaikka se onkin nyt vaan netin välityksellä. No se on mahtava kuulla. Ehkä tietyllä tapaa sitä vapaaehtoista hakeekin, että saa pidettyä mahdollisimman normaalina tällaiset perinteiset tapahtumat. Kerroit tuossa aikaisemmin, että pelaajia on tullut paljon ja on saavutettu mahdollisesti myös uusia pelaajia, niin osallistujamäärät on ilmeisesti ollut oikein hyvät. Joo, kyllä mä itse vähän laskeskelin tuossa, että kun meillä on joukkueita ja pelaajia, niin äkkiseltä niin katsoin, että joukkuepeleissä yhteensä noin 125 joukkuetta mukana, ja sitten kun siitä lasketaan yksittäiset pelaajat jokaisesta joukkueesta, ja sitten esimerkiksi Among Us, missä on yksittäisiä pelaajia, noin 603 oli tämä viimeinen laskelma, minkä mä tein, eli päästiin yli 600 pelaajan, casual-pelaajan, niin se on kyllä, nyt ollaan tarjottu sitten ihan kunnolla pelikokemusta. No se on hyvä kuulla, että kiinnostusta on löytynyt. Mikä on ollut suosituin peli? CSGO. Siellä oli 43 joukkuetta ilmoittautunut siihen. Oho, se on kyllä aika paljon. Se on aina suosituin. Itse huomasin, kun noita FIFA Community, Northern Community Cupia järjestänyt, niin huomasin sellaisen ilmiön, että nyt Assemblyn aikaan, niin musta tuntuu, että siellä on tavoitettu ihan uusia pelaajia, koska meillä oli torstai-iltana turnaus siinä käynnissä, ja tuli poikkeuksellisen paljon viestejä sellaisilta pelaajilta, keihin ei ole ikinä ennen törmännyt, ja heiltä tuli ihan suoraan viesti, että hei, tämä on ensimmäinen kerta, kun mä oon ikinä tällaisessa mukana, että mitä mun pitää tehdä? Ja sitten oli ilo huomata sen, että kun yksinkertaisilla ohjeilla niin kaikki pääsi pelaamaan, kaikilla oli hauskaa, niin onko tällaista samanlaista huomattu sitten näissä teidän peleissä, että oltaisiin niin kuin tavoitettu uusia ihmisiä näiden pelien parissa? Joo, kyllä mä luulen, että ensinnäkin se, että noin paljon on pelaajia osallistunut, niin se jo sen kertoo, että siellä on paljon uusiakin pelaajia. Ja sitten tietysti just nämä, että ihmiset on kysellyt sitä, että no miten sitä nyt tämä ilmoittautuminen toimiikaan ja että mikä on check-in ja mitä pitää tehdä ja näin, niin se vähän kertoo sitä, että he ei ole ennen ollut Assyllä, kun meillä on tämä Tournament-sivusto, mitä yleensä just käytetään, niin että jos on ennen pelannut Assyllä, niin se on varmasti tullut silleen tutuksi tai vähän edes tietää, mutta aina kun sitten kysytään sen käytöstä ja näin, niin tietää, että siellä on uusia ihmisiä, jotka on löytänyt nämä meidän assukasuaalit. Alkuviikosta puhuttiin siitä niin kuin assyhengestä, mikä on Assemblyn tarkoitus. Ja meillä tuli silloin esille, että se on totta kai pitää hauskaa, pitää yllä yhteisöllisyyttä ja sitten kilpapelaaminen. Niin miten näihin tavoitteisiin on sun mielestä päästy? Mä uskon, että oikein hyvin, että esimerkiksi se yhteisöllisyys, niin se tulee siitä, että ihmiset on interaktiivisesti keskenään toistensa kanssa juttelee. Esimerkiksi meidän Discord noin pelichatissa, niin siellä on paljon chattiviestejä tullut ja ihmiset on keskustellut peleistä ja näin. Ja sitten kun niitä striimejä on katsellut, niin siellä ihmisillä on ollut ihan hauskaa ja semmoista huumorilla vedetty niitä, niin siinä sitä yhteisöllisyyttä niin kuin on tullut. Ja sitten se, mikä tämä on niin kuin tälleen, että kilpa vähän ehkä pro-tasolle niinkin sinne tähtäviä tai sitä harjoittelevat, sanotaanko, niin esimerkiksi tuosta CS:stä just sen sun, että siellä on muutama tämmöinen just, että organisaation alla pelaava joukkue, mitkä sitten on siellä pelannut, vastaan sitten semmoisia ihan vaan kaveriporukoita, mitkä on tullut vaan, että lähdetään pelaamaan, niin siellä on
on sitä molempia, että tulee vaan pitää hauskaa, ja sitten niitä, ketkä oikeasti tulee harjoittelemaan siinä. Kyllä, kyllä. Toivottavasti heilläkin kyllä hauskaa olla. No eiköhän se ole, että se mikä, tässähän se Assemblyn idea just on, että nämä kolme asiaa yhdistyy, niin kyllä munkin mielestä, miten tätä tapahtumaa on seurannut, viestintää siellä, just muutama striimi, niin kyllä mulkin on sellainen fiilis jäänyt, että aika hienosti on saatu niin kuin se assyhenki myöskin tähän online-muotoon. Ja mahtavaa, että se on myöskin näkynyt sitten näissä kasuaaliturnauksissa. Ja nyt eikäisin enempää. Kiitoksia paljon näistä kommenteista kasuaaliturnauksista. Käydään seuraavaksi tsiigaamassa, että miten nämä pelit on oikein mennyt. Poikkeusoloina kaikille sosiaalisia pelihetkiä tarjonnut Among Us keräsi merkittävän määrän pelaajia Assembly Online Casual-turnaukseen. Turnauksen kolme parasta pelaajaa olivat Duckload, Liekki sekä MC Japi. Rocket Leagueassa 10 joukkuetta tarjosivat näyttäviä suorituksia seuraajilleen. Kultaa nappasi Drop B Ross, hopeaa Perunia eSport sekä pronssia Setä Sepot. Kovassa nousussa olevan Valorantin suosio yllätti, kun 15 joukkuetta rekisteröityi turnaukseen. Parhaaksi joukkueeksi osoittautui peliporukka Poppo, toiseksi Ticketin nuolijat ja kolmanneksi Steam Stoners. League of Legends eli LOL keräsi 13 joukkuetta kilpailemaan casual-turnauksen mestaruudesta. Ykköseksi selviytyi Bulidora, kakkoseksi Holamigos ja kolmantena Tag X. FIFA Northern Community Cupissa neljän parhaan joukkoon selviytyvät SJK:n Zinho, FC Interin Dubax, FC Lahden King Fidi sekä loistavasti turnauksessa esiintynyt Elhukom. Viikkoturnauksen voittajat Zinho sekä King Fidi etenivät kuukausifinaaliin. Assembly Onlinein kestomenestyjä CSGO keräsi 43 joukkuetta kamppailemaan pelin herruudesta. Voittajaksi selviytyi Uni, kakkosena yhden kuukauden Seemore ja kolmosena XD. Overwatch-turnauksen tulokset näet Assembly Onlinein kotisivuilta. Mystis Gamingin järjestämän PUBG-turnauksen tuloksia voit seurata osoitteesta myst1sgaming.gg.